Me lähdemme nyt liikkeelle käsittelemään jälleen tätä aihepiiriä, jota jo alustavasti tammikuun puolella käsittelimme, eli Eurooppa ja Suomi islamisoituvat tiedät tosiasiat myös islamilaisesta maahanmuutosta. Kaikki se, mitä otan tänään esillä, niin täydentää sitä tammikuussa esille ottamaani ja täydentää myöskin kaikkia muuta, mitä olen sanonut ja kirjoittanut. Eli emme ihan sanasta sanan toista tietenkään näitä, mitä aiemmin on näistä aihepiireistä jo mainittu. Aihe on joka tapauksessa ajankohtainen, siis tämä Suomi, Eurooppa, islamisaatio. Viimeksi kun puhumme, niin olivat nämä Pariisin iskut tuoreesti esillä, hirvittävät terrori-iskut. Ja nyt kun me puhumme taas, niin nyt ovat sitten tässä valitettavasti vähän aikaa sitten tapahtuneet nämä Kööpenhaminan terrori-iskut, jotka olivat ihan samaan henkeen toteutettuja kuin Pariisin terrori-iskut 14-15 helmikuuta 2015 Kööpenhaminassa, jossa myöskin iskut kohdistuvat siis tietysti ihan konkreettisia ihmisiä vastaan, mutta sananvapauden periaatetta vastaan, sananvapausseminaariin tehtiin tämä isku ja sitten myöskin juutalaista synagogaa vastaan, eli samat peruskohteet kuin Pariisissakin oli. Kööpenhaminassa varsinaisena iskun kohteena oli mitä ilmeisemminkin niin ruotsalainen taiteilija Lars Vilks, joka piti seminaarissa puhetta tai esiintyi siellä, ja häneen oli tämä isku kohdistettu Kööpenhaminassa. Hän on mielenkiintoinen henkilö sikäli, että hän on juuri pyrkinyt omintakeisella tavalla käyttämään sanan vapauden oikeutta ja puhumaan näistä asioista. Ja hän muun muassa nytkin otti esille silloin tämän terroriskun yhteydessä, että on täysin virheellistä mainita niin, että islamin usko ei mitenkään liittyisi tällaisiin terroritekoihin. Et kyllä se tavalla tai toisella liittyy. Mutta tämän takia juuri niin tämä taiteilija Lars Vilks onkin joutunut erittäin vaikeisiin tilanteisiin. Tässä on mulla esimerkiksi Helsingin Sanomat 22. helmikuuta 2015, jossa tässä sunnuntai-liitteessäkin on Lars Vilksin kuva ja todetaan, että jahdattu ja hylätty. Tässä on Vilksin kuva ja sitten sanotaan tässä varsinaisessa ingressissä näin, että terroristi yritti tappaa ruotsalaistaiteilija Lars Vilksin Kööpenhaminassa. Pari päivää aikaisemmin hän antoi Helsingin Sanomille haastattelun, jossa hän kertoi, kuinka kaikki alkoi liikenneympyrään rakennetusta koirasta ja nyt Vilks on jätetty aivan yksin. Tästä voisi paljonkin puhua, mutta otan yhden sitaatin tästä sunnuntai-liitteestä, joka käytännössä selvittää, mistä tässä on aika pitkälti kysymys. Ja tässä todetaan esimerkiksi tällä tavalla. Tausta on nimittäin se, että Lars Vilks itse henkilökohtaisesti on vasemmistolainen näkemyksiltään. Hän ei missään tapauksessa ole minkään sortin oikeistolainen eikä liity tämmöiseen islamkriittiseen asiayhteyteen mitenkään. Ja tämä on jännittävää, kun tässä todetaan silloin näin, että työläisäidin kasvattama vasemmistolainen taiteilija sanoo, että sekä vasemmisto että taidemaailma ovat hylänneet hänet. Vilksiä ei pyydetä pitämään näyttelyitä, ovet taidekouluihin ovat kiinni, kun piirtää kuvan Muhammedista, ärsyttää identiteettikriisissä olevaa vasemmistoa ja siihen sitoutuvia taidepiirejä, Vilks selittää. Se on identiteettipolitiikkaa, jossa kyse on kyllä ja ei vastauksista. Jos kritisoit islamin uskoa, se tarkoittaa automaattisesti, että kritisoit muslimeja, jotka vasemmiston ajattelun mukaan tarvitsevat erityissuojelua, Vilks huokaa. Ja sitten teksti jatkuu tällä tavalla, että se taas tarkoittaa, että olen täydellisen paha mies, kun Ruotsissa sellaisen maineen saa sillä, mitä sanon, ei ole enää väliä. Ihmiset päättävät mielipiteensä ilman analyysiä. Nämä asiat eivät ole sellaisia, joista keskustellaan, vaan sellaisia, joihin uskotaan, hän sanoo, ottaa silmälasinsa päästään ja hieroo silmiään. Vilks kuulostaa katkeralta, ja sitä hän onkin. Silti hän ymmärtää logiikan, kun taidemaailmassa rikkoo sääntöjä, yksinkertaisimmasta selityksestä tulee ainoa. Olen ristiriitainen henkilö, voitaisiin sanoa, että kutsutaan hänet ja kuunnellaan, mutta ei se mene niin. On päätetty, siis ruotsalaisessa vasemmistoliberaalin monikulttuurisuus totalitaarisuuden hengessä, että olen rasisti, joten vaikka sanoisin mitä, ihmiset ajattelevat, että hän selittää. Ja tämän takia Vilks, joka on siis terroristi toimenpiteiden kohteenakin ollut,
Hän tarvitsee jatkuvaa suojelua, mutta hänen oma vasemmistolainen tausta yhteisönäkin on hylännyt hänet. Eli hän on rikkonut yhtä monikulttuurisuussääntöä vastaan toteamalla, että islamkin voisi ansaita kritiikkiä osakseen. Ja silloin on tullut stoppi. Hän on täysin paaria, hän on rasisti, häntä ei hyväksytä edes vasemmistolaisissa piireissä. Näin rankkaa ja totalitaarista tämä maailmoja syleilevä ja kaiken salliva vasemmistolainen totalitaarisuusaate on. Ja ruotsalaisessa yhteiskunnassa tämä ilmenee sellaisena pehmeänä totalitaarisuutena juuri tällä tavalla. Mutta tätä on monikulttuurisuus, totalitarismi, joka haluaa islamia erityisesti suojella. Sama ilmenee meillä Suomessakin. Nythän juuri on tuoreesti esillä se, että meillä Yle on jo aloittanut sen ohjelmansarjansa, mutta aikoo siis koko Koranin luetuttaa lävitse julkisilla varoilla Ylen kanavilla. Ihan vastaavanlaista Raamatun läpilukemista ei ole aiemmin toteutettu eikä ole nytkään täsmälleen otettuna meneillään. Mutta jännä olivat ne perusteet, joita esitettiin siinä, että miksi tällaista nyt täytyy tehdä. Ja pointti oli se, että kun monesti väitetään julkisuudessakin, että Korani sanoo sitä ja tätä, ja oletusarvo on se, että nämä väittämät ovat usein väärin, nyt täytyy valistaa kaikkia luettamalla Korani, että kaikki näkevät, että ei se ole oikeastaan ollenkaan niin paha kirja kuin jotkut väittävät. Eli halutaan niin kuin tähän suuntaan informoida julkisilla valtiollisilla varoilla. Toinen perustelu, mitä Ylen edustaja käytti perustellessaan sitä, että miksi tämmöisen hankkeeseen on ryhdytty, eli 60 osaa, ja luetaan koko Korani läpi, ja siitä sitten keskustellaan vielä siinä sinänsä ihan asiantuntijoiden kesken, mutta joka tapauksessa niin on se, että monet muslimitkaan eivät oikein tiedä, mitä heidän pyhä kirjansa sanoo, niin autetaan nyt tällä tavalla, että luetaan julkisella kanavalla sitten. Mikään näistä perusteista ei toimi tietenkään Raamatun eikä kristinuskon osalta. Sitten oli vielä kolmas pointti, joka oli se, että tämä ei ole uskontoa ollenkaan. Vaikka islamin pyhää kirjaa nyt tuodaan niin julkisesti esille, niin se ei ole uskonto, tämä on kulttuuriteko. Joka ainut kerta, kun vastaavaa perustellaan niin kuin Raamatun puolesta yleissivistyksen, kulttuurin ja meidän omien juuriemme nojalla, niin aina tulee se, että uskonto pois julkisesta tilasta, se on kumminkin semmoista uskonnollista tuputusta pois semmoiset, se henki on tämä. Mutta kun islam on kohteena, niin silloin yhtäkkiä Ylenkin polvet notkistuvat ja kaikki tämmöiset järkevät argumentit otetaan hyvin vankasti niin kuin huomioon. Tämä on ihan jännää. Tässä on mulla sitaatti Yle X-sivustolta ja tämä on aika tuore, jossa tämä on 26. käsittääkseni, 26. päivä, niin tässä on nyt sitten niin kuin Ylen puolelta vastattu niihin kysymyksiin, kun ihmiset ovat Ylelle lähettäneet siitä, että miksi tämmöisen hankkeeseen on ryhdytty ja mitä sitä voi seurata, niin sitten muun muassa tässä on vaan mielenkiintoinen vastaajana on tosin Irja Askola, siis Helsingin piispa nyt tässä, kun on tämmöinenkin kysymys esitetty, että Koranin lukeminen radiossa uhkaa suomalaista kristillistä elämää. No joku on kokenut sitten näin, niin piispa Irja Askola vastaa näin. Helsingin hiippakunnan piispa Irja Askolan vastaus. Ensinnäkään se ei millään lailla uhkaa kirkkoa ja kristittyjä. Kaikissa pyhissä kirjoissa on syvää viisautta, jota meidän on hyvä tarkastella. Isiksen takia on tärkeää, että kristityt eivät rakenna viholliskuvaa, vaan ymmärretään islamin olevan rauhan uskonto. Yle tekee tässä palveluksen yhteiskunta rauhalle, kun Korani tulee tutuksi. Hyvin erikoinen ajatuskuvio, että ISIS tekee jotakin, niin kristittyjen täytyy nyt oppia olemaan rakentamatta viholliskuvia. Joku onneton voisi kuvitella, että näitä viholliskuvia rakentavat ihan jotkut muut kuin kristityt nyt tässä tilanteessa. Mutta se logiikka menee niin kuin näin päin. Kristittyjen pitää reagoida, kristittyjen pitää nyt erityisesti katsoa, mitä ajattelee, mitä sanoo, mitä tekee. Ja sitten tulee tämä mantra, islamhan on rauhanuskonto. Tietysti tässä on ajatuksena se, että isiksellä ei ole mitään tekemistä islamin kanssa tietenkään. Tämä on se esiymmärrys, mikä tässä piispa Askolallakin on. Mutta tämä on yksi pieni välähdys nyt, tämä ihan tuore Yle ja Korani tempaus, joka on yksi pieni merkki siitä, millä tavalla tämä, niin kuin olen jossakin yhteydessä käyttänyt tämmöistä termiä, itse islamisoituminen etenee. Tämä on yksi tapa, siis julkinen tila nöyrtyy, se pehmeästi väistää, se mukautuu islamiin. Se asettaa kristityille erityisrajoituksia, erityismyönteisiä sallimuksia annetaan, tai sallittuja asioita islamille ja erityisesti islamille. Jopa niin, että niin kuin tästä Vilksin tapauksesta Ruotsista nähdään, että islamilla on tämmöisen sekulaarin humanistisen vasemmistonkin ajatusmaailmassa semmoinen erityinen
rakkaudellinen asema, että islamia pitää erityisesti suojella, varjella kaikilta pahoilta asioilta. Muista ei niin väliä ole. Tämä on juuri sitä prosessia, jolla tämä islamisoituminen, eli islamin linjauksiin mukautuminen ja käytännössä vähittää myöskin niin kuin sharia-lain linjauksiin mukautuminen tapahtuu. Jopa siis tämmöisen itse mukautumisen pohjalta ilman, että joku ulkoapäin suoraan edes pakottaa. Tämä on se iso prosessi, mikä Euroopassa on meneillään ja pienissä välähdyksissä me nähdään, että se on Suomessakin valitettavasti meneillään. Ja tähän liittyen oikeastaan olen tämän uuden kirjanikin kirjoittanut, joka on nyt Kuvaajan sanan kustantavana ensi viikolla, eli viikolla 11 nyt pitäisi ilmestyä tämmöinen kirja Eurooppa ja Suomi islamisoituvat, tiedät tosiasiat islamistiterrorismista ja islamilaisesta maahanmuutosta. Eli tässä on kirjan kansi, mulla ei ole sitä kirjaa nyt tässä itsessä vielä, mutta kansi on tämmöinen, se näkyy nettiinkin. Ja mä olen nyt tämän kirjan kirjoittanut juuri sitä varten, että selvitän siinä laajemmin niitä asioita, joita silloin tammikuun luennossa otin esille. Perustelen laajemmin heitä myöskin referenssiä. Mulla on siinä kirjallisuutta mukana, joka vahvistaa sen, mitä siinä esitän ja sanon. Ja myöskin sitten siinä kirjassa on aineisto, joka taas tukee sitä, mitä tänään puhutaan. Ja taas tässä luennossa on aineisto, mikä tukee sitä, mikä on kirjassa. Eli nämä tukee kaikki toinen toisiaan. Mutta on kirjan johdannossa mä otan esille niin kuin sen kysymyksen, mikä monesti esitetään, että onko tämmöinen islamisaatioprosessi todellista. Viittaan yhteen artikkeliin siinä tämmöisen akateemispohjaisen artikkeliin, jossa väitetään, että puheet yleensä nyt Euroopan, mutta varsinkin Suomen islamisaatiosta on humpuukia. Että ei tämmöistä oikeasti ole meneillään. Tämä on myöskin se väite, mikä usein kuullaan. Ja siinä artikkelissa ollaan lähinnä kiinnostuneita näistä demografisista muutoksista, eli väestön kasvunopeuksista ja tämän tyyppisistä. Ja mä otan sen lähtökohdaksi siinä ja itse kirjassa sitten osoitan, että, ja perustelen sitä näkemystä, että tämä islamisaatio on kuin onkin kuitenkin todellinen prosessi. Ja myöskin, että millä tavalla se etenee. Siinä artikkelissa, johon viittaan kirjan johdannossa, niin kysellään, että joskus olisi kiva sitten kuulla oikeasti sitäkin, että millä tavalla tämän islamisaatiosta katsotaan etenevän, ettei heitetä ihan tyhjiä väitteitä. Niin tässä kirjassa mä nyt sitä vähän kattavammin perustelen, että miten se nyt Euroopassa ja Suomessa oikeasti niin kuin etenee. Se ei ole valitettavasti sellainen tyhjä väite. Ja osittain otan sitä samaa materiaalia esille, mitä tammikuussa täällä luennoidessani, mutta otan myöskin muuta aineistoa. Ja siinä on 9 päälukua ja sitten siinä 10. esitän, että millä tavalla Euroopan ja Suomen islamisaatio pitäisi pysäyttää. Otan siinä joitakin asioita esille tähänkin liittyen. Tässä on mulla jonkun verran näistä luvuista, mitä siinä käsitellään. Mä muun muassa lähden liikkeelle siitä, että islamistinen terrorismi liittyy islamin uskoon. Tarjoan viitteitä siitä, että tämä ei ole mikään sellainen niin kuin pahantahtoinen heitto, joka nyt joidenkuiden kiusaksi heitetään, vaan islamin klassinen teologia, käsitys islamin lajista yhteiskunnasta on semmoinen, että, ja historian filosofiasta oikeastaan, niin joka edellyttää tämmöistä militaaristenkin keinojen käyttöä islamin levittämiseksi. Että nämä keinot eivät ole joku kummallinen poikkeus, vaan ne elimellisesti liittyvät orgaanisesti islamin käsitykseen. Mä käyn näitä läpi ja totean myöskin tässä sen, että nämä islamisti-terroristien toimenpiteet, kuten myöskin Isiksen toimenpiteet, ne valitettavasti nojaavat Muhammadin tarjoaman esimerkkiin, joka islamilaisille on joka tapauksessa kuitenkin niin kuin kanoninen, eli arvovaltainen. Siis se, mitä Muhammad sanoi ja teki, niin se ei ole mitään tahansa tekemistä, vaan se on semmoisen esimerkillisen ihmisen tekemistä, jota tulee seurata. Ja haluttiin tai ei, niin tämän virallisen islamilaisen historiankin mukaan, niin Muhammad aloitti 10 sotaretkiä. Siis hän pääasiassa toimi sotapäällikkönä ja myöskin tämä hänen rakentamansa, luomansa, kehittämänsä, mitä termiä käytetäänkään, uskonto, niin sillä oli keskeinen rooli tässä sodankäynnissä. Ja sitten Muhammadin jälkeiset kalifit ja muut islamilaiset johtajat jatkoivat tätä Muhammadin esimerkkiä. Ja silloin me olemmekin jo islamin pyhän sodan, eli jihadin historiassa, joka vajan 100 vuoden aikana niin tämän arabialais-islamilaisen imperiumin loi äärimmäisen tehokkaasti ja äärimmäisen paljon uhreja tuottaen. Siis Intian rajoilta Pohjois-Afrikkaan, Espanjaan saakka. Se ei ollut ihan mikä tahansa
prosessi, ja se ei ollut millään tavalla sattuma, että näin tapahtui. Käsittelen myöskin Euroopan ja Suomen vähittäistä islamisoitumista erilaisten esimerkkien valossa, ja myöskin sit sitä, että miksi Eurooppa ja Suomi islamisoituvat. Siinä on tästä maahanmuuttopolitiikan historiakin hieman enemmänkin tuossa luvussa, ja sitten käsittelen myös sitä, että miksi Euroopassa on suosittu erityisesti islamilaista maahanmuuttoa. Ja siinä sitten tullaan tähän monikulttuurisuusideologiaan, jonka taustoja ruodin tuossa, ja tarjoan myöskin esimerkkejä siitä, että millä tavalla se meidän yhteiskunnassa hyvin vahvasti ihan valtiovallan tuellakin esiintyy. Tässä ei ole ihan pienistä asioista kysymys. Mutta sitten on myöskin tärkeä luku tässä kirjassa, joka juuri käsittelee sitä, että miksi tämä islamilainen maahanmuutto on käytännössä muuttunut, jollei se heti alkujaan sitä ollut, niin se on muuttunut tämmöiseksi ei-assimiloituvaksi siirtokuntien rakentamiseksi, joka on kokonaan toinen asia kuin pelkästään vaan tämmöinen jonkinlainen satunnainen maasta toiseen siirtyminen. Siinä on selkeää tarkoitushakuisuutta takana, joka on sitten semmoinen asia, joka voidaan dokumentoida hyvin selkeästi islamistisista lähteistä itsestään. Se ei ole joku tämmöinen vainoharhainen itse keksitty uhkakuva, vaan se on valitettavasti eksplisiittisesti luettavissa islamisti-ideologien sekä menneiden että nykyisten linjauksista, ja niitä otamme tässä tänäänkin esille. Sitten käsittelen kirjassa myöskin tätä islamilaisen yhteistyön organisaatiota OIKKIA, joka on YK on yksi keskeisin toimijaryhmä, ja joka muun muassa kansainvälisesti vaatii esimerkiksi sitä, että islamin arvostelu pitäisi kieltää ja vaatii YK:ta nöyrtymään tämmöisten ajatusten edessä. OIKilla on valtavasti voimaa ja valtaa takanansa, jopa niin, että Euroopan neuvosto, Euroopan unionin eri elimet mielellään myöskin notkistavat polvensa OIKin vaatimusten edessä. Sitten kahdessa luvussa myöskin pohdin sitä, että millä tavalla konservatiivinen kristillinen näkökulma siihen ja tuohon asiaan poikkeaa islamilaisesta näkökulmasta, kun monesti heitetään, että eivätkö kuitenkin tämmöiset niin konservatiiviset islamilaiset kuin konservatiiviset kristitytkin olla loppujen lopuksi aika lailla samalla puolella monessakin asiassa, että miksi tämmöistä polemiikkia pitää ylläpitää. No mä osoitan tässä, että näin ei suinkaan ole, ja varsinkin tässä on yksi tämmöinen historiallinen luku, jonka oli otsikon näin, että islamista ja kristinuskosta historiallisesta näkökulmasta, niin siinä varsinkin otan esille niitä tosiasioita, jotka osoittavat, että islamin vaikutushistoria on ollut ratkaisevasti toisenlainen kuin kristinuskon vaikutushistoria, siis kulttuurillisissa kysymyksissä ja muissa tämmöisissä, kuten esimerkiksi suhteessa tieteeseen ja tämmöisen. Ja myöskin kriittisesti käsittelen sitä ajatustapaa, jota nykyään viljellään, että joku Al-Andalus, siis islamilainen Espanja, oli aikanaan tämmöinen loistokas esimerkki, paitsi islamin tieteen noususta, niin semmoista hyvin toimivasta monikulttuurisuusyhteiskunnasta, jossa kaikki niin kuin, kaikkia sallittiin ja sillä tavalla. Tässä on paljon semmoista suoranaista mytologiaa. Mä jonkun verran myöskin tuossa kirjassa käyn näiden linjausten kimppuun ja osoitan, että sikäli jos kova historia jotain merkitsee, niin tämä kuva on täysin virheellinen ja poliittisesti tarkoituksenmukainen, eli se ei lainkaan pidä kutiaan. Mutta tämä on siis tämän kirjan, joka ensi viikolla ilmestyy, niin perussisältö, ja se valaisee laajemmin näitä taustoja. Se täytyy sanoa, että se on varmasti valitettavan ajankohtainen kirja suhteessa siihen, mitä maailmassa nyt on meneillään. Mutta tarkastellaan nyt tässä pikkasen enemmän sitä aluetta, mikä on aika tärkeä, nimittäin sitä päälukua, joka tuossa uudessa kirjassa tulee olemaan, tai on siis, ja jonka oli otsikon näin, miksi islamilainen maahanmuutto on muuttunut ei-assimiloituvaksi siirtokuntien rakentamiseksi. Tämä on se aika oleellinen kysymys, ja se vaikuttaa arkipäivän politiikkaan, ja se nimenomaan liittää tämän kaiken keskustelun tähän maahanmuuttopolitiikkaan myöskin. Ei ainoastaan sinänsä tämmöiseen vertailevan uskontotieteen tai yleisen politiikan alan keskusteluun, vaan nimenomaan maahanmuuttopolitiikkaan. Lähtökohta on siis se, että muslimiveljeskunta, jonka taustaa selvitän kirjassa ja näissä, me ei mennä siihen sen tarkemmin nyt, mutta muslimiveljeskunta nimenomaisesti ja myöskin sitten tämä mainittu OIK, eli se Organization of Islamic Cooperation, eli islamilaisen yhteistyön järjestö, mutta varsinkin muslimiveljeskunta ihan omasta erityisestä historiastaan liikkeelle lähtien, niin se käy käytännössä tämmöistä häivyttävää jihadia, eli häivyttävää pyhää sotaa lännessä. Siis lännessä ja länttä vastaan. Eli länttä vastaan lännessä. Ja häivyttävä tarkoittaa sitä, että se käy pyhää sotaa
omia selkeitä tarkoitusperiään ajaen, mutta ei suinkaan samalla tavalla kuin esimerkiksi joku ISIS tai joku Al-Qaida. Ei suoranaisin terroristisin menetelmin, mutta yhtä kaikki pyhää sotaa, jihadia käydään, ja tämä viholliskuva on täysin selkeä. Nyt tullaan siihen avainkysymykseen, että täysin meistä kristitystä riippumatta, vaikka me nyt rupeaisimme jatkuvasti vannomaan, että meillä ei ole mitään viholliskuvia, ja mehän voimme kristittynä sanoakin, että emme me keinotekoisesti edes viljellä mitään viholliskuvia yhtään mistään, mutta se ei muuta sitä tosiasiaa, että niin kuin tullaan näkemään, niin esimerkiksi muslimiveljeskunnan perustrategia, jota tämä kansainvälisesti ehkä merkittävin yksittäinen muslimiorganisaatio rypäs, siis kun me puhumme muslimiveljeskunnasta, niin se on organisaatio rypäs, eikä ole olemassa yhtä sellaista jäsenkirjaa, että onko sulla se jäsenkirja, kuulutko muslimiveljeskuntaan. Se koostuu monenlaisista toimijoista, mutta voidaan puhua yhdestä muslimiveljeskunnasta yksikössä, kun sillä on kuitenkin hyvin selkeä historia ja selkeät tämmöiset henkilösuhteet hyvinkin erilaisiin järjestöihin. Me voimme puhua yksikössä siitä. Niin tämän organisaation puitteissa on todellakin esitetty hyvin selkeä viholliskuva siitä, että millä tavalla islamin tulee edetä lännessä. Nimenomaan nyt lännessä, niillä alueilla, joissa islam ei perinteisesti ole ollut mikään vaikuttava tekijä. Eli me törmäämme joka tapauksessa tämmöisen viholliskuvien viljelyyn, vaikka itse emme viljelisi mitään kuvia yhtään mistään. Niin meitä kohti, siis kristittyjä länttä, juutalaiskristillistä länttä kohtaan viljellään jatkuvasti tämmöisen hyvin selkeitä viholliskuvia. Meidän täytyy ymmärtää ja tietää, mitä nämä kuvat on, ja myöskin se, että se ei ole mitään fantasiaa, että näin on. Ja tuossa blogissanikin sanon, että otan jonkinlaista dokumentaatiota esille näiden ajatusten tueksi, niin yksi semmoinen keskeinen dokumentaatio, mihin nyt ensimmäiseksi tässä viittaan, on esimerkiksi tämmöinen kirja, mikä mulla on tässä 2010 vuonna ilmestynyt Columbia University Pressin kustantamana, eli siis akateeminen, täysin asiallinen, tämmöinen, just sanotaan hienosti, niin kuin tieteellinen tai akateeminen julkaisu, jonka on kirjoittanut Lorenzo Vidino, ja joka on otsikoitu näin, The New Muslim Brotherhood in the West, eli uusi muslimiveljeskunta lännessä. Ja nyt näkyy nettiinkin tämä kansi, ja se näkyy nyt tässä tännekin. Tämä on erittäin semmoinen niin kuin hyvä perusteos siitä, jos haluat miettiä, että mitä muslimiveljeskunta, mistä se tulee, mihin se menee ja mihin se pyrkii. Tämä on hyvin analyyttinen ja pohtiva, ja tässä Vidino ottaa hyvinkin vakavasti myöskin ne näkemykset, jotka esimerkiksi tutkijoiden piirissä ovat sillä tavalla niin kuin esitetyt, että ei ole mitään uhkakuvaa mistään muslimiveljeskunnasta. Hän hyvin on selvillä näistä linjauksista, ottaa ne esille ja keskustella niiden kanssa, mutta hän tuo myöskin sitten esille sen tunnetun aineiston, joka vähintäänkin asettaa kyseenalaiseksi tämmöisen hyvin optimistisen ja kauniin ja iloisen käsityksen siitä, että mistä muslimiveljeskunnan vaikutuksessa lännessä oikein on kysymys. Ja tärkeää on huomata, että tässä kirjassa Vidino vielä nimenomaan keskittyy tähän uuteen muslimiveljeskuntaan. Muslimiveljeskunnalla on oma pitkä historiansa 1928 vuodesta eteenpäin, Hassan al-Bannasta eteenpäin. Ja monesti kun siitä puhutaan, niin näitä vanhoja linjauksia siteerataan, niin sitten jotkut sanovat, että joo, mutta muslimiveljeskunta on muuttunut. On uusi muslimiveljeskunta ja ei näitä vanhoja linjauksia, jotka saattavat olla hyvinkin selkeän islamistisia, niin ei niitä voi sellaisena enää siterata tähän päivään, että on tapahtunut muutosta ja muslimiveljeskunnan teologia on kehittynyt ja on tullut uutta linjausta. Ja sitten monet optimistit sanookin esimerkiksi tutkijoiden piirissä, että tämä juuri osoittaa sen, että tapahtuu kehitystä ja kun muslimiveljeskunta vähän niin kuin sopeutetaan läntisiin konteksteihin, he täällä vaikuttavat ja ovat, niin se niin kuin liberalisoituu ja siitä se lähtee sitten semmoinen euroislamkin kehkeytymään ja ei syytä paniikkiin, että se on nimenomaan niin päin, että muslimiveljeskunta mukautuu tähän meikäläisen menoon, eikä päinvastoin. Tämä on se niistojen optimistien niin kuin semmoinen ajatustapa, ja jota nyt pääasiassa usein julkisuudessa esillä olevat islamtutkijat ja tämän tyyppiset henkilöt, joilta mielipiteitä kysellään, niin he edustavat tämmöistä näkökulmaa ja he tuovat tämmöisen esille. Ja monet poliitikot mielellään sitten tukeutuvat tämmöisen ja sanovat, että ei minkäänlaista niin kuin hätää ole tässä, eikä mitään sellaista radikaalia tapahdu, eikä muutakaan sen tyyppistä. Mutta tässä kirjassa niin Vidino ottaa myöskin esille sen mitalin toisen puolen, joka on sen verran vahvaa, että lopputulemana täytyy todeta, että tämä optimistien käsitys on naivin sinisilmäinen, tai sitten se on juuri tämmöinen itse islamisoitunut käsitys, joka haluaa ikään kuin ehdoin tahdoin mukautuakin käytännössä siihen, mihin sen halutaan mukautuvan.
Ja silloin, jos ja kun näin on, niin se on erittäin vaarallinen. Mä otan joitakin tämmöisiä selkeitä linjauksia esille tästä kirjasta. Esimerkiksi sivuilla 89-95 tässä The New Muslim Brotherhood in the West-kirjassa, niin Vidino viittaa hyvin moneen selkeään islamistiseen ja islamistivaikuttajan linjaukseen, jossa aivan selvästi sanotaan, mikä muslimiveljeskunnan strategia lännessä, mihin se pyrkii. Ja nämä lainaukset, mitä kohta tästä siteraan, niin ne määrittelevät juuri sen, että mikä on myöskin näiden niin sanottujen uusien menetelmien lopullinen päämäärä. Nimittäin pähkinänkuoressa on niin, että toki muslimiveljeskunta toimii joustavasti ja niin sanotusti niin kuin pragmaattisesti. Se valitsee menetelmänsä asiayhteytensä mukaisesti, eikä välttämättä aivan päätäpahkaa toimi niin kuin klassisesti jonkun islamistin oletettaisiin toimivan. He toimivat viisaasti ja tehokkaasti. Siellä on älykkäitä ihmisiä, koulutettuja ihmisiä. Osa heistä on jopa tiedustelupalveluiden kouluttamia. He pukevat puvun päällensä ja käyttäytyvät länsimaisesti, osaavat sujuvasti englantia. Ei välttämättä ollenkaan semmoista partasuumeininkiä, vaan ollaan hyvinkin niin kuin länsimaisittain toimivia. Mutta tämä kaikki on niin kuin pragmaattista tekniikkaa. Varsinaisista päämaaleista ei millään tavalla ole luovuttu tämän uuden muslimiveljeskunnankaan toimissa. Ja tässä Vidinon kirjassa otetaan myöskin tämä esille. Mä olen koonnut näiltä sivulta 89-95 joitakin keskeisiä sitaatteja. Mä oon lukenut nämä perän jälkeen, niin saadaan semmoista konkreettista dokumentaatiota siitä, missä mennään. Lähdetään liikkeelle Hassan al-Bannasta, joka siis 1906-1949 vaikutti egyptiläinen Hassan al-Banna, joka on muslimiveljeskunnan perustaja. No hän totesi aikanaan näin, että sen jälkeen kun islamilainen valtio on muodostunut muslimimaailmaan, siis muistatte, muslimiveljeskunta ja islamismi ylipäänsäkin on siis islamilainen herätysliike, joka pyrkii ensin muslimeja herättämään siihen oikeaan islamiin. Ja sitten sen jälkeen, kun tämä herätys lähtee liikkeelle, niin laajennetaan niin kuin sitä toimintapiiriä hiukan. Ja Banna nyt omana aikanaan selitti, että mitä tämä laajentaminen tarkoittaa. Me emme pysähdy tähän, vaan ajamme takaa tätä pahaa voimaa, joka siis tarkoittaa ei-islamilaisia voimia, sen omille alueille, hyökkäämme sen läntisille sydänmaille ja jatkamme kamppailua aina siihen asti, kunnes koko maailma tunnustaa profeetan nimeä ja islamin opetukset ovat levinneet kaikkialle maailmaan. Vasta silloin muslimit saavuttavat perustavimman tavoitteensa ja silloin ei ole enää oleva vainoa kaiken uskonnon ollessa Allahin uskonto. Silloin on rauhantila koittanut. Silloin ei vainota. Vainohan tarkoittaa muslimin kaltoin kohtelua. Sodan tila tarkoittaa sitä, että joku hyväkäs aikoo vastustaa islamin leviämistä. Ja kun tämmöisiä hyväkkäitä on, niin silloin tulee sotatilanne. Sitten kun kukaan ei vastusta islamia, sitten todella tulee rauha. Tässä mielessä islam ja islamistit todella edustavat rauhanuskontoa ihan tosissaan. Jos vain ymmärrät, mitä rauha tarkoittaa islamin ja islamistin kielenkäytössä. No sitten toinen keskeinen vaikuttaja, jos ajatellaan islamismia, ja jonka linjaukset hyvin vahvasti olivat samansuuntaisia kuin tämän Egyptissä perustunut muslimiveljeskunnan, niin tämä Intian ja Pakistanin alueelta kotoisin oleva Jamaat-e-Islami-liike, jonka keskeinen ideologi oli Abu Ala Maududi 1903-1979. Hassan al-Banna ja tämä Ala Maududi, niin nämä on hyvin merkittäviä islamisti-ideologeja. Pakistanin ja Intian suunnalta ja sitten tuolta Egyptin suunnalta. Ja nämä molemmat vaikuttaa lännessä. Myöskin tämä pakistanilais-intialainen vaikutus erittäin vahvasti Britanniassa, jossa nimenomaan tämän immigraation seurauksena on Pakistanin ja Intian alueelta paljon siirtolaisia tullut. No, Abu Ala Maududi totesi aikoinaan kirjassa, joka suomennettuna on Jihad islamissa, näin lainaus. Islam haluaa tuhota kaikkialta maan päältä sellaiset valtiot ja hallitukset, jotka vastustavat islamin ideologiaa ja ohjelmaa. Ja muistan, mä nyt siteraan nimenomaan tai näitä viitteitä, mitä Lorenzo Vidino ihan tässä akateemisessa teoksessaan ottaa esille, että nämä ei ole mistään salaperäiseltä nettisivulta tai jostain, vaan ihan tämmöisestä akateemisesti viitteistetystä ja monella tavalla vertaisarvioidustakin lähteestä peräisin kaikki nämä otteet. No sitten kolmantena esimerkkinä, ja nyt tullaan vähän tuorempiin maisemiin, Mohamed Akram, USA:ssa toimivaa muslimiveljeskuntaa Akram on edustanut.
ja hän on lausunut muslimiveljeskunnan Amerikassa toteutettavaa strategiaa selittävässä muistiossa, jonka nimenä on selittävä muistio. Explanatory Memorandum, se on englanniksi, ja vuodelta 1991 on tämä. Ja tämäkin on pätevä todellinen dokumentti, joka on tullut esille muun muassa niissä oikeudenkäynnissä, mitä 2000-luvulla Yhdysvalloissa on käyty nimenomaan näitä islamistiterroristeja ja niiden rahoituksia selvitettäessä, niin siellä liittovaltion poliisi FBI hyvinkin paljon näitä todellisia muslimiveljeskunnan dokumentteja silloin otti esille, ja ne on ihan siis virallisissa oikeudenkäynnissä ollut todistusaineistona. Kuten myös tämä selittävä muistio, jonka taustaa tarkemmin tuossa kirjassa, joka ensi viikolla ilmestyy, niin selostan. Mutta siinä esimerkiksi Muhammad Akram toteaa näin, ja vielä anekdoottina todettakoon, että tämä selittävä muistio, niin se oli aika korkealla tasolla Amerikan muslimiveljeskunnan hierarkiassa hyväksytty, että se ei ollut jonkun yksilön jonkinlainen fiilis, että no mä nyt haluaisin, että se olisi näin, vaan kyllä sillä oli takana hyvin vahvasti muslimiveljeskunnan isoja strategialinjauksia. Lainaus kuuluu. Amerikassa toteutuva siirtokunta- ja asuttamisprosessi, joka siis englanninkielisellä termiltään the process of settlement, settlementti, asuttaminen, siirtokuntien rakentaminen, se tulee ihan tästä, on luonteeltaan sivilisaatio-jihadistinen prosessi. Sivilisaatio-jihad, joka on nyt pikkasen muuta kuin se, että heitetään pommi johonkin, vaan se on nimenomaan sitä, että sivilisaation kulttuurin rakenteita vähitellen mukautetaan islamiin ja saadaan sillä tavalla islamia eteenpäin. Se on luonteeltaan sivilisaatio-jihadistinen prosessi. Muslimiveljien tulee ymmärtää, että heidän työnsä Amerikassa on eräänlaista suurta jihadia, joka tähtää läntisen sivilisaation tuhoamiseen ja eliminoimiseen sisältä käsin sabotoimalla. Ja nämä on mustaa valkoisella nämä vahvat termit siitä selittävästä muistiosta, joka on muslimiveljeskunnan piiristä tullut esille. No sitten tietysti virallinen ajatustapa oli silloin se, että monet näistä muslimiveljeskunta edustaneista ja sitä lähellä olevista tahoista pyrkivät tietenkin niin kuin inflatoimaan tämän dokumentin ja pyrkivät sanomaan, että no se on nyt vaan jotain tämmöistä, ei edusta paljon sitä eikä tätä, mutta tämä dokumentti on olemassa. Ja se valitettavasti on täysin samansuuntainen kuin monesta muusta paikasta kohdatut vastaavanlaiset linjaukset. Esimerkiksi niin Egyptin muslimiveljeskuntaa edustanut Mohammed Akef vuonna 2004 totesi näin. Täydellisen, tai hän itse ilmaisi siis täydellisen luottamuksen siihen, että islam tulee hyökkäämään Eurooppaan ja Amerikkaan ja valtaamaan ne, koska islamilla on oma sisäinen logiikkansa ja lähetystehtävänsä. Eli se niin sanottu dava, termi, joka tarkoittaa islamin lähetystyötä, joka ei suinkaan ole käsitteellisesti samaa kuin se, että jossakin asemankulmalla jaetaan traktaattia jossakin tuolla ja pyydetään johonkin teetupaan tai johonkin. Siis se ei lainkaan tämä islamin dava ole niin kuin tämmöistä. Mutta lähetystehtävä yhtä kaikki. Islamilla on oma sisäinen logiikkansa lähetystehtävänsä. Eurooppalaiset ja amerikkalaiset tulevat päätymään islamin syliin halukkaasti ja vakaumuksellisesti. Tässä on selvästi se usko ja päämäärä ja tavoitteen asettelu, minkä eteen tehdään selkeästi työtä. No sitten lainaan Yusuf al-Karadavin lausuntoa. Ja nyt tämä Yusuf al-Karadavi, hän on, joku on maininnut häntä tavallaan niin kuin muslimiveljeskuntaa edustavaksi islamistien paaviksi. Jopa hänellä on tämmöinen hyvin vahva muslimi-islamisti oppineen rooli ja maine. Hän on saanut koulutuksensa Kairon Al-Azhar-yliopistossa, siis sunnalaisen islamin merkittävimmässä yksittäisessä tämmöisessä niin kuin korkeakoulussa. Ja niin edelleen hän on perustanut tämän Islam Online Net-sivuston, ja joka on hyvin merkittävä niin kuin kansainvälisesti tämä nettisivusto. Ja hän esimerkiksi totesi USA:n Ohion Toledossa pidetyssä islamilaisessa konferenssissa vuonna 1995 tällä tavalla. Me tulemme valtaamaan Euroopan ja Amerikan, mutta emme miekalla, vaan davalla. No hyvin selkeää tekstiä, siis USA:ssa todettua tekstiä. No vuonna 2002 tässä samaisessa Islam Online Net-sivustolla julkaistussa fatvassa, eli tämmöisessä muslimioppineen antamassa niin kuin uskon opillisessa linjauksessa, hän totesi näin.
islam tulee palaamaan Eurooppaan valloittajana ja voittajana, tultuaan kaksi kertaa siis historian aikana karkotetuksi sieltä. Katson, että tällä kertaa valloitus ei tule tapahtumaan miekalla, vaan saarnaamalla ja ideologian avulla. No, tämä on juuri sitä sivilisaatiojihadia, jonka päämäärä on prikulleen sama kuin mikä se on aina ollut, mutta menetelmät ovat nyt uuden sorttiset. Mutta niitä käytetään sitten entistäkin tehokkaammin, ja ongelma on vaan se, että ne eivät välttämättä näytä siltä, miltä tämä perinteinen jihad näyttää. Ja siksi moni hämmentyy ja ajattelee, että no, tämä on jotain muuta, ei tämä edes tähtää varmaan siihen samaan kuin mihin vanha jihad tähtäsi ja niin edelleen. Mutta näiden lausumien mukaan se tähtää siihen. No, sitten on sitaatti Khurram Muradilta 1932-1996 eläneeltä Jamaat-e-Islami-liikkeen merkittävältä ajattelijalta, jonka vaikutus on ollut vahva Britanniassa, Euroopassa ja USA:ssa, ja myöskin muslimiveljeskuntaa lähellä hän on ollut, niin hän luonnosteli ohjelman islamin leviämiseksi lännessä, ja se lähti liikkeelle siitä, että tämä dava, eli lähetystyö, on jokaisen muslimin velvollisuus, ja islamistinen dava merkitsee, lainaus, uudelleen sitoutumista läntisen yhteiskunnan täydelliseen muuttamisen ja islamin ylivaltaan saattamisen ajatukseen. Ja tämän korostamista perimmäisimpänä tavoitteena. No, voiko tätä nyt selkeämmin sanoa? Tässä on perimmäinen tavoite, millä tavalla saavutetaan. Ja nämä, niin kuin näette, niin tulee näiltä vanhemmilta islamisteilta. Ne tulee niin kuin Intian ja Pakistanin puolelta, ne tulee Egyptin puolelta ja tulee myöskin uuden muslimiveljeskunnan edustajien suusta. Ihan samansuuntaisia linjauksia. Eli tässä on tämä maantieteellinen laajuus ja aika-akseli mukana, ja linjaukset on samankaltaisia. Mikä se perimmäisin tavoite on? Khurram Murad sanoo, että sellaisen yhteiskunnan perustaminen, joka nojaa Koraaniin ja Sunnaan. No, mikä tämmöinen yhteiskunta? No, se on islamilainen kalifaatti. Se on juuri tämä ajatus. No, sitten on lainaus Shamin A. Siddiqilta, joka on USA:ssa vaikuttanut The Islamic Circle of North America-organisaation DAVA-johtajana. Ja hän muun muassa 1999 lausui näin, siis tämä ICNA, niin se on siis muslimiveljeskunnalla monta organisaatiota, joilla on pitkiä nimiä, ja joku satunainen tarkkailija ajattelee, että no, onpas siinä iso kirjo, että onpas sekavaa. No, ne on muslimiveljeskunnan organisaatioita, useimmat kaikki näistä. Eli muslimiveljeskunta puhuu siinä, kun nämä organisaatiot jotakin lausuvat. Niin Shamin A. Siddiqi vuonna 1999 totesi näin. Amerikka tarjoaa hyvän ympäristön islamin levittämiselle. Jos Amerikassa organisoidaan sellainen islamilainen liike, joka osoittaa kapitalismin heikkouksiin, tuo esiin demokratiaan liittyviä harhaluuloja ja paljastaa liberaalin elämäntavan tuhoisat seuraukset, on olemassa suuri mahdollisuus siihen, että amerikkalaiset saattavat haluta vaihtaa systeeminsä ja ideologiansa paremmiksi, eli lue islamistisiksi. Tässä on nyt pieni välähdys siitä ihmeellisestä ajatuksesta. Loppupeleissä ei ole niin ihmeellinen, mutta pinnallisesti voi olla, että miksi nämä islamistiset muslimiveljeskunnan organisaatiot veljelevät hyvin läheisesti Amerikassa ja Euroopassa äärivasemmistolaisten organisaatioiden kanssa, ovat samoissa yhteisissä mielenosoituksissa, vaikkapa jotain USA:n politiikkaa vastaan, ja ovat myöskin jopa samoissa tilanteissa kuin jotkut äärivasemmistolaiset homo-organisaatiot ja muut, vaikka sitten perimiltään ollaan monesta asiasta eri mieltä, mutta tämä kapitalismin vastaus esimerkiksi yhdistää, ja sitä käytetään hyväksi, ja moni on lännessä perso tämmöiselle, ja yllättäen sitten muslimiveljeskunta tietää hyvinkin voivansa käyttää näitä islamin edistämiseksi. Ja tämä on sivilisaatiojihadia. No, sitten lainaus Ahmad Hussein Sakr. Ja hän liittyy taas tämmöisiin organisaatioihin kuin Muslim Students Association, joka on vanhin muslimiorganisaatio USA:ssa, siis opiskelija- ja yliopisto-organisaatio 60-luvulta, muslimiveljeskunnan organisaatio. Ja sitten hän on toiminut Islamic Society of North America, eli ISNA-organisaatiossa. Ja hän on myöskin muslimien maailmanliiton edustajana YK:ssa toiminut, eli hän on hyvin merkittävä muslimiveljeskunnan vaikuttaja. Niin hän kirjoitti vuonna 1975 jo Muslim World League -journaalissa tämmöisen lausunnon. Periksi antamattomien pyrkimystemme seurauksena Amerikasta voi tulla muslimivaltio 2 tai 3 vuosikymmenen jälkeen. No, tämä on 75 vuonna sanottu, ja me voidaan nyt laskea, että nyt ei onneksi ole ihan tällä aikataululla mennyt tämä, mutta jälleen tavoitteen asettelu on ollut selkeä jo vuonna 1975.
ihan sama tavoitteen asettelu kuin vuonna 28 tai 2004 tai 99 tai 91. Kysytään sitten jamaat islamilta tai muslimiveljeskunnalta, niin tavoitteen asettelu on prikulleen sama. Ja on vahva usko ja luottamus siihen, että eteenpäin mennään ja lännen sisäisiä heikkouksia käytetään hyväksi ja islamisaatio etenee. Jos tämä ei ole viholliskuvien rakentamista tai selkeän päämäärän strategian ilmaisua, niin mikä sitten on? No sitten Taha Jaber al-Alwani, myöskin USA muslimiveljeskunta edustava ja esimerkiksi USA:n etelävaltioissa Virginiassa sijaitsevan Cordoba Universityn presidentti. Siis huomaa vielä tämäkin, nämä siteratut eivät ole jotain semmoisia, jotka eivät tiedä uskonnostaan mitään, ovat vähän huonosti uskonnon tunneilla niin kuin menestyneitä tai jotenkin takapajuisia tai jotain höhliä tai muita kuutiopäitä. Nämä on siis lukeneita, oppineita miehiä, joista useimmilla on islamilaista juridista pätevyyttä ja useimmilla on länsimainen PhD, filosofian tohtorin tutkinto. Ei nämä ole mitään pönttöjä, jotka eivät tiedä, mitä islam sanoo, joka sitten heille pitää jonkun tämmöisen vasemmistoliberaalin tai läntisen jonkun liberaalikristityn selittää, että tiedätkö sinä, mitä islam oikeasti sanoo. Ei se ollenkaan mene näin. Nämä on kaikki huippuälykkäitä ja koulutettuja miehiä. He tietävät tismalleen, mitä he ajavat. Niin tämä Taha Jaber al-Alwani esimerkiksi vuonna 2000 Islam Online-net-sivustolla on antanut fatvan, jossa toteaa näin, että Allah on luvannut perinnön hänen oikeamieliselle kansalleen ja Allah on luvannut, että islam voittaa kaikki muut uskonnot. Aika kova kilpailutilanne ja aika selkeä päämäärän asettelu ja usko siihen, että mikä on lopputulos oleva. Tässä ei ole sijaa, ei Iri Askolalle, ei Kari Mäkiselle, eikä meille, eikä kenellekään muullekaan ole sijaa tässä ajattelussa. Ja se ei riipu lainkaan siitä, jos me ajattelemme, että no emme me viljelle nyt viholliskuvaa, niin nämä ajattelevat, no so what? Ei paljon liikuta, mitä te viljelette. Me tiedämme, mihin me etenemme ja meillä on tämä visio. Ja he toimivat tämän mukaisesti. No sitten vielä tämmöinen lainaus. Muzammil Siddiqui. Ja tämä on nyt sitten toinen Siddiqui, jota aikaisemmin siterasimme. Muzammil Siddiqui on koulutettu Saudi-Arabiassa, Britanniassa ja USA:n Harvardin yliopistossa. Ja hän on tämän ISNA-organisaation presidentti ollut 90-luvulla. Niin hänkin sitten vuonna 2003 antoi tämmöisen uskon opillisen lausunnon. Ja tämä on nyt oikeastaan pähkinänkuoressa niin kuin selittää, miten se islamistisen uuden muslimiveljeskunnan pragmaattisen strategian näkökulmasta näyttää tämä asia. Ottamalla osaa ei-islamilaiseen systeemiin ei voida hallita sen mukaisesti kuin Allah on käskenyt. Eli se ei ole niin kuin ideaalitilanne, mutta asiat eivät muutu yhdessä yössä. Muutoksia saadaan aikaan kärsivällisyydellä, viisaudella ja kovalla työllä. Minä olen sitä mieltä, että muslimeina meidän tulee ottaa osaa, eli siis nyt vallitsevaan poliittiseen systeemiin, turvataksemme etumme ja pyrkiäksemme saamaan aikaan vähittäisen muutoksen oikean asian hyväksi, totuuden ja oikeudenmukaisuuden hyväksi, joka on yhtä kuin tämä Allahin asia. Me emme saa unohtaa, että Allahin hallinnon pitää tulla perustetuksi kaikkiin maihin. Tähän myöskin pitää sisällä Suomen ja Ruotsin ja Yhdysvallat ja Israel, ne kaikki vaan. Ja kaikkien pyrkimystemme pitäisi tähdätä tähän suuntaan. No tietysti, koska islam teologisesti on kokonaisvaltainen systeemi, se on paitsi uskonnollinen systeemi, se on poliittinen systeemi, se on arkipäivän elämään liittyvä systeemi ja se on kaikkien muuhun liittyvä systeemi. Eli kaiken, mitä sinä muslimina teet, sen pitää tähdätä tähän tietysti. Tämä on hyvin johdonmukaista ja ihan klassisesta islamista nousi, ei mitään kummallista itse keksittyä, vaan se on oman uskonnon tosissaan ottamista. Se on uskovaisuutta. Nämä uskovat omaan uskontoonsa. Ei tässä merkillisempää ole. Tietysti se on merkillistä tämän päivän vasemmistoliberaalille, joka hämmästelee sitä, että ylipäänsä joku voi uskoa yhtään mihinkään. Mutta kun maailma ei loppupeleissä kuitenkaan pompi näiden vasemmistoliberaalien mukaan, eikä humanististen materialistien mukaan, vaan on ihmiset, jotka uskovat eri asioihin. Mutta oleellista on sitten, mihin sinä uskot. Jos joku uskoo islamiin, niin se on erilainen uskomusjärjestelmä lähtökohdiltaan ja lopputulokseltaan, kun esimerkiksi jos uskot Herran Jeesuksen Kristuksen tai Raamattuun tai klassisen kristillisyyteen. Jos uskot siihen, siitä seuraa erilaisia asioita myöskin ajallisella tasolla. Näillä uskonnolla on eroja. Ei ole jotain yhtä uskontoa, joka jotenkin ilmenee, joka jotenkin ilmaisee itseään jotenkin yleisesti, vaan eri uskonnoilla on erilaiset seurannaisvaikutukset. Ja islamilla on aivan tietyn sorttiset vaikutukset. Eli toisin sanoen, niin
tämä muslimiveljeskunnan teologis-juridinen uusi kehittely on sinänsä todellisuutta, mutta sitä on jatkuvasti käytetty tämän vanhan päämäärän saavuttamiseksi, eli kalifaattiin pyrkimiseksi. Tästä päämäärästä ei ole tuuman vertaa luovuttu. Metodit on vaan kehittyneet. Ja miksi ne on kehittyneet? Yksi tämmöinen muslimiveljeskunnan teologis-juridinen kehittely niin kuin islamin opin sisällä on se, että kun perinteinen islam puhuu kahdesta niin kuin tämmöisestä piiristä, siis Dar al-Islamista, joka on se rauhan alue ja islamin alue, ja sitten Dar al-Harbista, joka on se sodan alue, eli se ei-islamilainen maailma, joka itsessään olemassa olevana aiheuttaa sen, että islamin on tarvittaessa myös sotaakin käytävää sitä vastaan, kun se pyrkii estämään islamin leviämistä. On siis tämä sodan alue ja rauhan alue, ja mitä enemmän islam leviää, niin sitten tietysti sitä enemmän se rauhankin etenee, olettaen, että se vastarinta koko ajan heikkenee. No tämä on se klassinen ajatustapa, mutta nyt muslimiveljeskunnan piirissä on kehitetty kolmas juridinen kategoria, eli Dar al-Dawa, jota ei perinteisessä islamissa ole, mutta se on nimenomaan kehitetty tätä läntistä tilannetta varten, jossa on paljon muslimeita maahanmuuton myötä, ja muslimiveljeskunta niin kuin tullaan näkemään, ja tuossa kirjassanikin osoitan, niin erityisesti panostaa niin kuin tämän maahanmuuttajamuslimiväestön organisoimiseksi haluamallaan tavalla, niin tässä kokonaisuudessa on kehittynyt tämmöinen kolmas kategoria, eli semmoinen tilanne, jossa muslimit elävät tilanteessa, jossa he eivät voi suoranaisesti panna kalifaattia pystyyn, eivätkä toteuttaa islamin lakia sellaisenaan, mutta jossa myöskään heitä vastaan ei suoraan käydä mitään sotaa, että he voivat olla sinänsä ihan olemassa, heitä suvaitaan ja on toleranssia heitä kohtaan. Se on erikoinen tilanne historiallisesti. Ja siihen ei suoraan nyt sovellu ihan nämä klassiset kaavat, niin muslimiveljeskunnan ajattelijat ovat kehittäneet tämän Dar al-Dawan, eli tämä on omintakeinen aivan ainutlaatuinen alue, joka myös edellyttää ainutlaatuisia menetelmiä. Mutta nämä menetelmät yhtä kaikki tähtävät siihen vanhaan päämäärään, mihin klassinenkin oikeaoppinen sunnalainen ashariittinen islam tähtää, eli kalifaattiin ja sharia-lain toimeenpanemiseen. Ei tästä päämäärästä luovuttu, vaikka tämmöinen pragmaattinen uusi toimiva kehitelmä on luotu nimenomaan läntisiä olosuhteita varten. Siinä lähdetään siitä, että jos läntinen yhteiskunta tarjoaa hyviä tämmöisiä kulttuurijihadistisia, sivilisaatiojihadistisia mahdollisuuksia edistää tätä islamin etenemistä, niin totta kai niitä sitten kuuluu niin kuin Allahin hyväksi, käyttää hyväksi ja turha niitä on niin kuin mennä heti kaatamaan ja esiintyä esimerkiksi turhan radikaalisti heti kättelyssä. Jos länsimaiset ihmiset on hyväuskoisia ja viranomaiset kuvittelee, että he on kokonaan jonkun uudistuneen islamin kanssa tekemisestä euroislamin, niin kuvitelkoot. Se edistää sitten muslimiveljeskunnan asiaa hyvin. Eli tämmöistä uutta nyansointia on toki tapahtunut, mutta vanhojen päämäärien hyväksi. Ja nyt tässä Lorenzo Vidinon kirjassa, johon viittasin, niin hän muun muassa toteaa ihan viitaten myöskin sit muslimiveljeskunnan erilaisiin linjauksiin, että sivulla 94 esimerkiksi suoraan tässä, niin että siellä katsotaan, että esimerkiksi näiden muslimimaahanmuuttajayhteisöiden joka tapauksessa siis isäntäalueitaan, siis Euroopasta on nyt kysymys, isäntäalueitaan korkeampi syntyvyys on yksi keskeinen väline tämän Dawan edistämiseksi. Tämä tulee muslimiveljeskunnan ideologilta itseltään tämä ajatus. Ei jonkun läntisen kummallisen islamofobin tai jonkun anti-jihadistin jostain kummallisesta mielikuvituksesta, vaan se tulee näistä muslimiveljeskunnan strategian ajatuksista. Jos muslimisiirtokunnat kasvavat nopeammin, niin totta kai sitä seikkaa tulee hyväksi käyttää Dawan näkökulmasta. Eli tämä demografia on tämmöinen keskeinen väline. Maahanmuutto, ja varsinkin teologisesti motivoitu maahanmuutto, niin se on keskeinen väline. Ja kantaväestön kääntymykset on vielä sitten se, mikä Euroopassa on yksi keskeinen ilmiö, niin yksi väline, että tämä Dawa menee eteenpäin. Eli islamisaatio tapahtuu näiden välineiden kautta. Sitten on myöskin todettu näin, että niin kuin Vidino esimerkiksi sivulla 97-100 tässä kirjassaan toteaa tämän, että Euroopassa on jännä tämmöinen piirre, että eurooppalaiset poliitikot ja hallitukset saattaa ajaa tiettyä kantaa, joka saattaa olla hyvin lapsellinen, sinisilmäinen ja täysin esimerkiksi teologisesti ymmärtämätön sen suhteen, että minkä kanssa ollaan tekemisissä, kun esimerkiksi ollaan tekemisissä muslimiveljeskunnan organisaatioiden kanssa, niin toisaalta sitten länsimaiset tiedustelupalvelut eivät välttämättä ole lainkaan niin pihalla ollenkaan, kun voisi kuvitella. Ongelma on vaan se, että mitä tiedustelupalvelut tietävät siinä ja tästä asiasta, niin se ei välttämättä jonkun ministerin päätöksiin sit suoraan vaikutakaan kuitenkaan. Siinä on ihan läntisen byrokratian ongelmat tulevat vastaan ja erilaiset poliittiset tämmöiset ongelmatilanteet, mutta Vidino esimerkiksi siteraa Belgian ja Hollannin turvallisuuspalveluiden piiristä peräisin olevia
linjauksia sivulla 197-100, joissa selvästi todetaan esimerkiksi näistä muslimiveljeskunnan toimijoista, että siinä on nimenomaan siis ultraortodoksinen, siis islamilaisittain ultraoikeaoppinen radikaali päämäärä, mitä nämä ajavat. Vaikka keinot saattaa olla näennäisen maltillisia ja pitkäkestoisia ja tämmöisiä. Eli siellä tiedetään Hollannin turvallisuuspalvelun piirissä, Belgian turvallisuuspalvelun piirissä, että missä mennään. Ja Vidina toteaa, että tämä on hyvin yleistä Euroopan turvallisuuspalveluiden piirissä, että ollaan selvillä tilanteen vakavuudesta. Mutta se on toinen asia, että löytääkö se tiensä EU-päätöksiin tai kansallisten hallitusten päätöksiin tai löytääkö se tiensä maahanmuuttopoliittisiin päätöksiin ollenkaan. Sitten sivulla 107-108 esimerkiksi Vidino toteaa ihan suoraan tässä, että muslimiveljeskunta selkeästi esimerkiksi on onnistunut jo aikaansaamaan yhdessä siis maahanmuuton myötä Euroopassa esimerkiksi sen, että eri alueilla, vaikkapa Englannissa, niin muslimivähemmistöt ovat hyvin merkittävä tekijä jo poliittisissa äänestyksissä. On pakko ottaa huomioon, mitä ne ajattelevat. Ja monet poliitikot mielellä ottavat huomioon ja yllätys, yllätys, islamisaatio etenee tämän kautta. Islamofobian käyttö aseena on hyvin selkeä muslimiveljeskunnan tämmöinen strateginen väline, jota se selvästi käyttää. Vidino toteaa sivulla 215 ja 221 kirjassaan, että tämä uhrimentaliteetin viljeleminen ja sen levittäminen maahanmuuttaja muslimiyhteisöihin on keskeinen muslimiveljeskunnan toimijoiden väline. Eli luodaan sitä mentaliteettia, että te olette uhreja, teitä vainotaan, teitä uhataan, teillä on huonosti. Vaatikaa oikeuksianne, kokekaa niin kuin sitä fiilistä, että teitä on kohdeltu väärin. Luodaan tätä uhrimentaliteettia niissäkin olosuhteissa, jossa läntiset hyvinvointiyhteiskunnat toisaalta kaiken maailman sosiaalipalveluja, tukea ja muuta tämmöistä tunkevat näille, joissa oikeasti arvioituna niin ei voi olla mistään todellisen uhriutumisen kokemuksesta lainkaan kysymys, mutta luodaan sitä mentaliteettia, joka on omiaan siis myöskin totta kai radikalisoimaan ja näkemään sit hyvin tältä niin vastakohta-asetelmien kautta. Ja jälleen pitäisi muslimiveljeskunnalta kysyä, että miksi te luotte tämmöisiä viholliskuvia itse? Miksi te luotte tämmöistä? Miksi? No, heillä on omat motiivinsa siihen. Mutta Vidino toteaa, että näin se toimii. Mä yhden sitaatin otan tästä omasta kirjastani. Mä siinä yhdessä luvussa, jossa käsittelen juuri näitä, niin totean myöskin näinkin, että oleellista on ymmärtää myös se, että moskeijoilla, jotka nimittäin muslimiveljeskunnan strategiassa, siis moskeijat ja nämä islamilaiset keskukset, on tärkeässä välineellisessä asemassa. Oleellista on ymmärtää myös se, että moskeijoilla on islamin ja etenkin islamismin näkökulmasta paljon laajempi tehtävä kuin kirkoilla, kristinuskossa ja synagogilla juutalaisuudessa. Muslimiveljeskunta katsoo, kuten Guandolo kirjassaan ottaa esiin, yksi kirja, johon viittaan, että moskeijoilla ja varsinkin länteen jatkuvasti lisääntyen rakennettavilla islamilaisilla keskuksilla, kuten Münchenin megamoskeijalla, tulee olla varsinkin siirtokuntatilanteissa se sama rooli, mikä niillä oli Muhammadin aikana. Näin siis muslimiveljeskunta tulkitsee tämän asian. Muhammad, siis islamin perinteen mukaan, käytti moskeijoita yhteisön kokoontumistilana, huoltopisteenä, jihadistien tukikohtana, koulutuskeskuksena, islamin opettamistilana, asevarikkona, sotilaallisena tukikohtana ja päämajana sekä rukoushuoneena. Moskeja ei mitenkään pelkistetysti vertaudu kristillisen seurakunnan jumalanpalvelustilaan. Ja sitten totean, että esimerkiksi tämmöinen kirja on erittäin hyvä luettava. Sam Solomon ja E. Alamakdisi ovat kirjoittaneet tämmöisen kirjan kuin The Mosque Exposed. 2007 ilmestynyt siis moskeja paljastettu, jossa kirjoittajat, joilla on itse islamilainen tausta, niin he selvittävät, että mitä tämä moskeijan käsite loppupeleissä niin kuin islamille tarkoittaa. Ja se suuri opetus tässä on se, että se on kaikkea muuta kuin mitä tämmöinen tavallinen kristitty tai länsimainen ihminen voisi ajatella, että se on vaan semmoinen joku hengellinen tila, jossa käydään ehkä keskiviikkoiltaisin tai sunnuntaisin ja jossa on jotakin hengellistä ja sitten arki on ihan jossain muualla. Niin kuin täällä tavataan ajatella. Ja niin kuin kirkot ovat olleet tämmöisiä ja pitkälti synagogatkin. Moskeja on valtavasti kaikkea muutakin kuin tämmöistä. Eli sitä ei voi lainkaan niin kuin edes rinnastaa instituutiona, vaikka kirkkoon ja synagogaan. Se on kokonaan jotakin muuta. Se on myös näitäkin alueita, mutta se on paljon muuta. Ja moni ei sitä ymmärrä, muslimiveljeskunta ymmärtää, ja sen takia nämä islamilaiset keskukset, joita nousee
Amerikan etelävaltioista ja jostain Münchenistä johonkin Kiinan Pekingiin ja tämmöisiin paikkoihin jatkuvasti Saudi-rahoilla ja muilla, niin ne ovat tätä siirtokuntapolitiikkaa ja ne on semmoisia keskusalueita, joista niin kuin edetään eteenpäin. Näin muslimi veljeskunta itse ajattelee näistä asioista ja islamistit ajattelevat näin. No nyt kaikkia tätä edellä mainittua voi verrata siihen esimerkiksi, mitä nyt vaikkapa islamprofessori Jaakko Hämeenanttila toteaa kirjassaan Islamin miekka. Tämä on ihan mielenkiintoinen kirja, kannattaa tämänkin lukea, mutta tässä Hämeenanttila pyrkii tarjoamaan semmoisen kuvan islamin historiasta, että no, et ei islamin historia ole sen kummallisempi eikä pahempi kuin minkään muunkaan läntisen alueen historia tai kristikunnan historia, ja paljon on kaikenlaista tehty. Ja täällä sivuilla 236-237 Hämeenanttila selvästi esimerkiksi sanoo, että maahanmuuton näkeminen uhkana on liioiteltua, islam ei ole uhka lännelle, uskonto ei aiheuta sotia tai sotaisuutta. Ja ylipäänsä niin kuin muslimeista, että he ovat aivan samanlaisia kuin me, niin hyvässä kuin pahassa. Ihmisenä varmaan ihmiset ovat samanlaisia syntisinä ihmisenä. Tämä ei ole mikään ihmeellinen heitto, mutta se uskomusjärjestelmä, mihin esimerkiksi tämmöiset islamistit uskovat, niin se on valitettavasti erilainen kuin esimerkiksi mihin kristitty uskoo. Ja niillä on aivan erilaiset seuraukset. Ja se ajatus siitä, että uskonto ei ole syypää, ainakin me näemme, että muslimiveljeskunnan näkökulmasta, niin islamismi, jolla on hyvin vahva ote, kun otamme huomioon siis sen, että nämä lukuisat esimerkiksi eurooppalaisetkin muslimiorganisaatiot, joiden kanssa sitten hallitukset neuvottelee ja pohtii, mikä on niin kuin muslimien kanta, niin ne on pääasiassa kaikki nämä merkittävimmät, siis muslimiveljeskunnan verkosto-organisaatioita. Eli muslimiveljeskunnalta useimmiten kysytään, että mitä te islamilaiset niin kuin ajattelette. Ja muslimiveljeskunta sitten tietenkin tarjoaa sen vastauksen, että mitä islamilainen yhteisö ajattelee. Ja läntiset hallitukset on useimmiten aika pihalla näistä. Ei ymmärretä, että keneltä oikein nyt sitä vastausta on niin kuin pyydetty ja niin edelleen. Eli se, mitä muslimiveljeskunta ajattelee, niin se tuntuu Euroopassa, se tuntuu Yhdysvalloissa. Vaikka rivimuslimi ei tietäisi mitään näistä, niin se ei oikeastaan auta, koska niitä organisaatioita, mihin sitten se hänenkin painoarvonsa tulee mukaan, niin sitä johdetaan tiettyyn suuntaan. Ja siellä on hyvin vahva lähetystyö myöskin sinne päin. Ja mitään selkeää vastavoimaa, joka haastaisi teologisesti tai juridisesti tämmöisen islamistisen ajattelutavaa, niin semmoista ei islamilaisessa maailmassa ole. Jotain teoreettisia euroislamin rakennelmia voidaan kehittää läntisissä yliopistoissa, mutta ei ole semmoista vastavoimaa, mikä haastaisi tämän. Ja silloin se menee aivan tiettyyn suuntaan. Mutta mistä islamissa on uskontona kyse? Se on mielenkiintoinen asia. Ja nyt mennään vähän tähän kristilliseenkin perinteeseen, joka kuitenkin loppupeleissä hengellisellä tasolla valottaa myöskin näitä yhteiskunnallisiakin kysymyksiä. Mikä siis on historiallinen protestanttinen käsitys islaminuskosta? Tämä on hyvin mielenkiintoista myöskin. Mulla on tässä meidän siis luterilaisen kirkon tunnustuskirjat, jotka kirkkolain mukaan on edelleen siis meillä teologinen pappien, siis pappien varsinkin kirkon virkailijoiden se perustus pitäisi olla ja kirkonkin pitäisi tämän mukaan mennä. Ja mielenkiintoista on se, että täällä on selvästi myöskin tietty käsitys siitä, että mitä islam on. Ja meidän teologialla ja papeilla pitäisi olla hyvin selkeät ymmärrykset myöskin näistä asioista, ettei tarvitsisi ihan niin hassuja ja eikä edes hassuja, vaan virheellisiä käsityksiä heittää, kuin esimerkiksi piispa Iri Askola viljelee. Jos hänkin vaivautuisi oman kirkkonsa tunnustuskirjoja, jotka vankasti Raamattuun nojaavat, niin lukemaan ja opiskelemaankin, niin hänkin voisi oppia kaikenlaista. Hänkin on itse pappisvallassa muuten sitoutunut kaikkiin näihin, mitä tunnustuskirjat sanovat. Kun hän on sitoutunut siihen, että hän ei mielessäänkään edistä mitään muuta semmoista kuin mitä Raamattuun nojaavat Jumalan pyhän sanaan nojaavat tunnustuskirjat opettavat. Mutta näissä tunnustuskirjoissa on myöskin islamista selkeitä linjauksia. Ensinnäkin niin meidän kirkon päätunnustus, eli Augsburgin tunnustus, ihan siinä Jumalaa käsittelevässä opinkohdassaan, niin toteaa ihan selkeästi siis sen, että islamin kolminaisuuden kieltävä Jumala-oppi on siis harhainen ja islamin jumalakäsitys pannaan samaan listaan kuin monet tunnetut niin sanotut kristilliset harhaopit. Tämä on se perusasetelma jo. Islamin jumalaoppi poikkeaa ratkaisevasti kristillisestä ja se poikkeaa tietenkin epäraamatulliseen ja hyvinkin ongelmalliseen suuntaan. Monet islamin yhteiskunnallisista ja käytännöllisistä tämmöisistä linjauksista, jotka on erittäin vaarallisiakin, niin ne perimmiltään kumpuaa aivan tietynlaista jumalaopista, joka siis on ratkaisevasti erilainen kuin kristillinen. Ja se todetaan Augsburgin tunnustuksessa. Augsburgin tunnustuksen puolustus, joka on toinen
merkittävä tunnustuskirja, joka selittää tätä tunnustusta, niin se muun muassa toteaa, että islam edustaa lakivanhurskautta ja kieltää Kristuksen ja hänen työnsä. Eli tämä kristologinen keskeinen ero, Kristuksen persona kielletään ja Kristuksen työ meidän puolestamme kielletään. Ja islam opettaa lakivanhurskautta. Täytä laki, niin sinä pelastut. Ja me ymmärrämme, että koko evankelinen uskonpuhdistus, kaikki mitä Paavali opettaa, koko klassinen kristinusko osoittaa, että tässä puhuu vanha Aatami, langennut syntinen ihminen, joka pyrkii itse vanhurskauttamaan itsensä. Ja siitä ei hyvää seuraa. Islam on pahasti eksynyt tässä suhteessa. Sitten Augsburgin tunnustuksen puolustuksessa todetaan myöskin tämä hyvin selkeästi, että Muhammad ja islam, islamin usko, niin se määritellään antikristukseksi luterilaisessa tunnustuskirjoissa. Siis paavius luterilaisen tunnustuskirjojen ja niin kuin kohta nähdään muunkin uskonpuhdistusajattelun mukaisesti edustaa niin sanottua läntistä antikristusta ja Muhammad ja islam itäistä antikristusta. Ja tämä antikristustermi nyt ymmärrä oikein lähtee tässä siitä, että juuri sen takia, koska Muhammadin oppi kieltää evankeliumin ja Kristuksen sellaisena kuin Raamattu Kristuksen ilmoittaa, niin silloin se on nimenomaan antikristuksen oppia tässä mielessä. Antikristustermi on rajattu nimenomaan tähän yhteyteen nyt näissä ja sitä sillä tarkoitetaan. Ja sama oli kritiikki myös sitten paavinkirkon suuntaan, kun pohdittiin vanhurskauttamista ja sitä, mitä on evankeliumi. Eli nämä on vaan hyvin johdonmukaisia siis nämä tunnustuskirjat tässä, mutta yhtä kaikki niin meidän kirkon tunnustuskirjat määrittelevät islamin opin niinkin harhaiseksi, että sitä voidaan kutsua antikristukseksi tässä mielessä. Niin kuin ymmärrät, antikristustermi ei tarkoita nyt yhtä henkilöä tässä, vaan siis tämmöistä opillista järjestelmää kaiken kaikkiaan. Sitten on Lutherin laatimat Schmalkaldenin opinkohdat vielä, joissa selvästi Luther mainitsee, että kaikki semmoinen käsitys Jumalasta, jota haaveillaan sanan, sakramenttiin ja inkarnaation, eli Kristuksen välimiestehtävän ohitse, niin se on perkeleistä ja se on hurmahenkisyyttä. Luther rehevään tyylinsä määrittelee näin. Ja siinä Luther muun muassa suoraan sanoi, että islam on tämmöistä hurmahenkisyyttä, koska se haluaa tavoitella Jumalan majesteetin suoraan tuolta ilman välimies Kristusta, kun se ei hyväksy Jumalan pojan lihaksi tuloa eikä mitään muutakaan. Tässä mielessä niin islamin oppi on erittäin vakava hengellinen ja uskonnollinen harhaoppi. Ihan riippumatta siitä, mitä politiikan tasolla ajatellaan, niin se on hengellisesti erittäin vakava eksymys, ja se määritellään näissä klassisissa dokumenteissa todellakin antikristuksen työksi. Ja se ei ole mikään tahansa semmoinen niin kuin herjaheitto, että keksitään joku mahdollisimman ikävä teologinen termi ja heitetään se tuosta niin jonkun kiusaksi tai ärsyttääkseen jotakuta, vaan se on hyvin vakava teologinen analyyttinen toteamus siitä, että siinä on todella nyt erittäin pahasti pielessä jotain, jos ja kun näissä dokumenteissa, mitä äsken siterasin, niin jotakuta sanotaan antikristukseksi tai antikristilliseksi. Niinhän se menee ensimmäinen Johanneksen kirje, niin siellä todetaan tämä, että jos joku kieltää Jeesuksen Kristuksen lihaksi tulleeksi, niin Jumalan pojaksi, niin siinä on antikristuksen henki. Se tulee suoraan ihan Raamatusta nämä määritelmät. Ne on ne ainoat kohdat, missä Raamattu muuten käyttää tätä antikristustermiä ihan suoraan. Ja näissä yhteyksissä tätä on käytetty. Mutta yleisesti ottaen, niin katsotaan vielä tämmöinen yleiskatsaus siitä, että mitä nimenomaan historiallinen protestanttinen käsitys tästä on ollut ja ylipäänsä kristillinen käsitys. Siis jo bysanttilaiset, siis idän ortodoksi teologit 600- ja 700-luvulla, jotka ensimmäisenä joutuvat kohtamaan siis islamin leviämisen aikana, niin he jo analysoivat sitä ja he päätyivät muun muassa siihen, ja tähän myöhempi kristillinen teologia on aina yhtynyt, että islam on tämmöinen harhaoppis synkretistinen synteesi. Eli siis uskonto ja toinen toisinsa sekoittava sekoitus eli synteesi, ja se kumpuaa vahvasti tämmöisistä alkuja niin kuin kristillisperäisistä harhaopeista. Se koostuu siis vanhan testamentin kertomusten osista, niitä on sieltä täältä otettu apokryffisesta aineistosta, joistakin uuden testamentin osista, areiolaisesta ja nestoriolaisesta harhaopista ja manikeolaisuudesta. Areios sanoi aikoinaan, että Kristus on tärkeä henkilö, mutta Kristus on luotu olento. Hän ei ole olemuksellisesti Jumala. Tämä on ihan rankkaa harhaoppia. Nestoriolaisuus taas tarkoitti sitä, että Kristuksen inhimillinen ja jumalainen luonto erotetaan toisistaan. Korani tekee näin. Kristuksella on vain inhimillinen luonto ja ei jumalallista luontoa ollenkaan. Manikeolaisuus taas oli semmoinen hyvin selkeä mustavalkoinen vastakohta asetelmallinen ajatustapa. Ja
Muhammad sai kaikista näistä vaikutteita. Siellä on myöskin vaikutteita Talmudista selvästi, eli juutalaisista linjauksista. Sitten on jälkikristillisiä pseudepigraafista kirjallisuutta, arabialaista kulttuuria, Muhammadin omaa tuotantoa ja sitten häneen myöhemmin liitettyä perintöä on siinä. Eli islam on hyvin tämmöinen niin kuin tietynlainen sillisalatti monesta lähteestä. Ja kun Korania luet, niin huomaat, että siellä todella tulee nämä hyvin merkilliset elementit kasaan. Siellä on myöskin selvästi käy ilmi, että siellä on väärin ymmärrettykin sitä, että mitä oikea klassinen kristillisyys on. Siellä on vähän tämmöisiä huvittaviakin kohtia Koranissa. Siellä on kristillinen kolminaisuus oppi ymmärretty täysin väärin ja niin edelleen. Mutta kristityt teologit jo alkujaan näkivät, että tämmöisestä sopasta on nyt kysymys, kun islam on muodostunut. Ja silloin todettiin, että tämmöisenä tämä on nyt vihon viimeisimpiä tämmöisiä paholaisen eksityksiä. Ja sit tuli tämä antikristus-termi sitä kautta. Vastaavasti esimerkiksi uskonpuhdistaja Kalvään myöskin katsoi esimerkiksi kommentoidessaan viidettä Mooseksen kirjaa lukua 18 ja 15, jossa puhutaan sitä profeetasta, että Jumala on profeetan herättävä kansalla, joka viittaa Jeesuksen Kristukseen ja jonka islamilaiset sanovat, että se ei kun se viittaa Muhammadin, niin Kalvin katsoi esimerkiksi Muhammadin ja islamin edustavan valheellista profeetiaa ja olevan toinen antikristuksen kahdesta sarvesta. Tämä oli hyvin yleinen uskonpuhdistajien tulkinta Danielin kirjan pohjalta. Danielin kirjan luvun 7, jakeiden 7-8 ja 11 kohdista, jossa on tämä pieni sarvi, joka nousee tavallaan niin kuin Rooman valtakunnasta. Niin uskonpuhdistus aikana monesti selitettiin näitä kohtia niin, että siinä on Muhammadin tämä islamilainen uskonto, joka on tavallaan Rooman valtakunnan, Itä-Rooman alueeltahan se nousi. Ja siinä on nyt tämä tämmöinen profeetallinen täyttymys tullut tähän. Islam, eli Turkista puhuttiin, turkkilaisista, kun ottomaaninen Turkki, imperiumina oli keskellä Eurooppaa 1500-luvulla, niin se oli se lähin kosketuskohta islamiin silloin. Niin katsottiin näin, että Turkkihan on vallannut Itä-Rooman, eli Bysantin alueet, jolloin Rooman valtakuntaa koskeva raamatullinen profeetia hyvinkin voi liittyä nyt niin kuin islamiin. Siinä oli tämmöinen selityksellinen perustus ja silloin puhuttiin itäisestä antikristuksesta. Danielin kirja luku 11, jakeet 37-38 on tämmöinen klassinen antikristusteksti Danielin kirjasta. Ja uskonpuhdistaja Kalvin kirjoitti esimerkiksi Daniel kommentaarissaan siitä näin, jossa puhutaan siis siitä, että tämä henkilö, jota siinä kuvataan, niin hän ei välitä naisten lempijumalasta, hän kunnioittaa vain linnoitusten jumalaa ja niin edelleen, niin Kalvin kirjoitti, Muhammad salli miehille brutaalin vapauden kurittaa vaimojaan ja tällä tavalla Muhammad turmelisen aviollisen rakkauden ja uskollisuuden, joka sitoo aviomiehen vaimonsa. Muhammad antoi vapaat kädet erilaisille himoille sallimalla miehen pitää useita vaimoja. Muhammad keksi uuden uskonnon. Tämä oli Kalvinin analyysiä aikoinaan. Ensimmäisen Johanneksen kirjeeseen, jossa puhutaan näistä antikristuksista, niin Kalvin viittasi ja katsoi, että islamilla on epäjumala todellisen jumalan tilalla. Muhammad eli ja islamin oppi on antikristus Jumala opillisen ja kristologisen eksymyksensä tähden. Nämä oli hyvin selkeitä ja vahvoja linjauksia. Samaten Luther myöskin katsoi miksi Danielin kirjan lukuun 8 viitaten, jakeisiin 23 ja 25, että siinäkin puhuttaisiin turkkilaisista eli muslimeista. Ja Luther näki niin, että antikristus ja hänen valtakuntansa muodostuu paaviudesta ja turkkilaisista kautta islamin vallasta, eli Muhammadin uskonnosta. Luther korosti, niin kuin Matteus 2.4. Jeesus sanoi, että jos erämaassa on joku, joka sanoo, että nyt siellä on Messias tai profeetta, niin älkää menkö sinne, älkääkä seuratko sitä. Ja Luther selitti, että nyt on valitettavasti Arabian erämaassa kovasti menty seuraamaan tämmöistä väärää profeettaa ja huonoa on siitä seurannut. Ja koska islam kieltää Jumalan isyyden, huomaa, Korani ei kertaakaan sano Allah ja isäksi. Tämä on äärimmäisen tärkeä monessakin mielessä, mutta Luther puuttui tähän ja hän totesi, että islam kieltää Kristuksen jumaluuden, niin tämän seurauksena Muhammad on valehtelija ja Jumalan sanan totuuden kieltäjä antikristus, siis Johanneksen kirjeen määritelmien nojalla antikristus. Aika selkeää ja vahvaa teologista analyysiä uskon puhdistajilta. Tähän loppuun voisi ottaa vielä tämmöisen kokonaisuuden, joka on hyvin tiiviisti esillä tämmöisessä artikkelissa, kun Luther on islam, missio apostolika ja julkaisusta vuodelta 2000, sivulta 64-71, jonka on kirjoittanut Anthony Steinbrun, siis englanninkielinen artikkeli, jossa on yhteenveto Martti Lutherin islam-käsityksestä. Ja tämä on hyvin mielenkiintoista ajankohtaisuutensa vuoksi, nimittäin
Tässä artikkelissa todetaan, että vuodesta 1518 alkaen ja johdonmukaisesti elämänsä loppuun asti Luther katsoi, että islam, joka siis huomaa hänen aikanaan, oli keskellä Eurooppaa. Se oli kirjaimellisesti Viinin porteilla ja uhkasi koko läntistäkin Eurooppaa, silloin siis ottomaanien turkkilainen imperiumi, että islam on Jumalan tuomion ruoska kristikunnalle sen synneistä. Tämä oli Lutherin perustulkinta, että miksi tämmöinen islam on päässyt nousemaan, miksi itäinen antikristus nyt tällä tavalla nousee. Islamin uhka, eli tämä, että turkkilaiset on Keski-Euroopassakin ja Viinin portella, on oppimestari Saksalle, jotta Saksan kansa tekisi parannuksen synneistään ja palaisi Jumalan pelkoon. Mitä ne synnit oli, jota Luther niin kuin näki omassa kristillisessä Saksan kansassaan silloin? Kiittämättömyys Jumalan puhtaasta sanasta. Jumalan puhdas sana oli kansan keskuudessa ja siitä ei silloin välitetty, mutta niin kuin ei nytkään välitetty. Ja Luther sanoi, että no tästä tulee kyllä kuittia. Pahojen lahkojen ja harhaoppien salliminen, kun tämmöisiä oli kristikunnan piirissä sallittu ja eksytty ja itsekin sekoiltiin tämmöisissä kaikissa. Mammonan palvonta, juoppous ja ahneus. Oli Lutherin mielestä syitä siihen, että Jumala oli sallinut itäisen antikristuksen nousta kurittamaan kristikuntaa. Mutta tämä on jännää. Luther sanoi näin, että ihmiset, siis 1500-luvun alkupuoliskolla ollaan, ihmiset elävät kuten epikuurolaiset. Antiikin kreikkalainen filosofinen koulukunta, joka korosti mielihyvän ja onnellisuuden merkitystä koko ihmiselämän semmoisena keskeisimpänä sisältönä. Ja ihmiset elää kuin epikuurolaiset skeptikot. Toinen kreikkalainen vanha filosofinen koulukunta, joka sanoi, että mitään ei voi tietää varmasti ja kullakin on oma totuutensa ja niin edelleen näin edelleen. Luther hänen omana aikanaan ymmärsi, että epikuurolaisuus ja skeptillisyys on vallannut alaa ja se mädättää, siitä pitäisi tehdä parannus. Ja tämmöisten eksymysten ruoskaksi on tavallaan noussut itäinen antikristus. Eli kristikunta, tehkää parannus näistä sekoiluista. Ihan sama voisi sanoa tänä päivänä, että meillähän tämä epikuurolaisuus ja skeptillisyys on ihan valta filosofiaa läpensä. Ei mikään ole tässä mielessä muuttunut, vaikka on jo vuosi 2015. Niin edelleen vaan niin sanottua tasa-arvoista avioliittolakiakin ajettiin sillä, että onnellisuus lisääntyy. Se oli se suuri filosofinen pohja, että miksi tämmöinen lakimuutos pitää. Onnellisuus nyt lisääntyy sitten. No tämähän on epikuurolaisuutta. Ihan Lutherin sanat osuu tähän päivään niin kuin mihin hyvänsä. Ja Luther sanoi sitten, että Daniel 7 jae 20, se on se sarvi, silmät ja herjauksia puhuva suu, niin siinä on Muhammad, islam ja Korani. Luther sanoi näitä samoja asioita. Ja Lutherkin myöskin sitten toisti sen, että islamilla on väärä ymmärrys Jumalan olemuksesta ja tahdosta. Se johtaa tyrannimaiseen vihaiseen Jumalaan, joka puolestaan on lepytettävä kuuliaisen alistuvilla hyvillä teoilla. Siis islamhan tarkoittaa alistumista. Eli tee hyviä tekoja, niin pelastut oppi. Ja tämä on se vanha klassinen harhaoppi ja hengellisesti erittäin tuhoisa oppi. Islam on hylännyt armon evankeliumin ja Jumalan todellisen sanan korvaamalla nämä Koranilla ja langenneelle järjelle sopivalla pelastusopilla, eli kunnianteologialla, jota Luther vahvasti vastusti. Islam on kunnianteologiaa. Jumalallinen majesteetti tavoitetaan tuolta suoraan ilman välimiestä ja ilman ihmisen syntisyyttä ja armoa ja tämmöisiä asioita. Islamin teologiassa ilmenee saatanallisten kristologisten harhaoppien perusolemus, eli Kristuksen inkarnaation kieltäminen ja todellisen Jumalan ja hänen sanansa riistäminen ihmiskunnalta korvaamalla nämä uudella ja toisella keinotekoisella Jumalalla. Islam uskoo nestoriolaisesti ja areiolaisesti, että Jeesus on vain Marian poika, mutta ei Jumalan siis olemuksellinen poika, ja kolminaisuus tietysti kielletään. Ne pitää Jeesusta vain profeettana. Ja Luther tästä päätteli, että muslimi ei kykene tuntemaan todellista Jumalaa, koska etsii häntä ilman armollista välittäjää, eli inkarnoitunutta Kristusta. Näin muodoin muslimi omassa uskossaan tavoittaa vaan epäjumalan. Mutta sitten oli vielä tärkeää, että Luther nimenomaan, ja tässä palataan taas näihin yhteiskunnallisiin ulottuvuuksiin, niin totesi näin, että islam eksyy pahasti maallisen ja hengellisen regimentin samaistaessaan. Lutherin mukaan, ja kuulkaa nyt tätä siis 1500-luvulta. Lutherin mukaan islamilaisen sharia-hallinnon päätyminen vallankahvaan on kaikkein hirvittävin, kammottavin ja vaarallisin rangaistus, mikä kansakuntaa voi kohdata. Koska islamilaisen hallinnon valheet tuhoavat hengellisen säädyn, eli hengellisen regimentin, murhaavat ajallisen säädyn. No, vahvaa Lutherin tekstiä, eli maallisen regimentin. Ja tekevät tyhjäksi aviosäädyn. Tässäkin Luther näki tämänkin ulottuvuuden, joka on kummallisen ajankohtainen jälleen tämäkin tänään meillä. Kaiken tämän analyysin pohjalta, mikä Lutherilla islamista oli, joka on hämmästyttävän niin kuin
realistinen, ytimiin osuva ja edelleen täysin niin kuin pätevä, niin hän myöskin sitten antoi ohjeita, että miten islamin suhteen tulisi toimia. Ja tilanne oli siis se, että islam oli viinin porteilla ja silloin piti yhtä aikaa miettiä, että mitä kristillinen seurakunta reagoi, mitä maallisen esivallan tulee tehdä ja mikä tämä systeemi oikein on. Niin tämä on sikäli osuvaa, koska nythän meillä on käytännössä alkaa olla samanlainen tilanne jälleen. Jälleen siis islam on viinin porteilla, se on Helsingin porteilla ja se on ei missään Lontoon porteilla, se on Lontoossa ollut jo pitkän aikaa ja Münchenissä ja Berliinissä joka paikassa. Mutta silloin nämä Lutherin linjaukset niin on erityisen relevantteja, eli ovat niin kuin asian ytimin osuvia tässä. Siis Luther ei ensinnäkään, niin hän ei kannattanut ristiretkiaatetta sen takia, että koska siihen hänen tulkintansa mukaan liittyy tämmöinen aneopillinen asiayhteys, meillä ei ole mitenkään mahdollisuutta nyt mennä siihen vanhaan ristiretkiteologiaan, mutta Luther arvosteli sitä tästä näkökulmasta, että siinä on tämmöistä aneopillista ajatustapaa, ja perinteisesti hän oikeastaan, niin ristiretki voidaan panna toimeen vain siis paavijohtoisesti oikeastaan. Luther ei niin kuin halunnut tätä korttia niin kuin pelata. Luther painotti, että kirkon kirkkona ei tule käydä aseelliseen kamppailuun näissä tilanteissa. Kirkon ja kristittyjen niin kuin hengellisen regimentin saralla tulee taistella hengellisesti Jumalan sanalla ja evankeliumilla. Itse parannusta tehden, toisaalta sitten tarvittaessa aina niin kuin pitäen esillä evankeliumia muslimeille. Tämä on se, mitä yksittäinen kristitty hengellisen regimentin saralla tekee ja kirkko kirkkona. Mutta keisarin, joka silloin oli siis saksalais-roomalaisen keisarikunnan keisari, Kaarli, siis Habsburgin keisari, niin keisarin, eli lue esivallan tehtävänä, maallisen esivallan johtajana on käydä myös aseellista taistelua hyökkäävää islamia vastaan. Siis oikeutetun sodan puolustussotaa käyden, jos meidän elämänpiirimme joutuu siis käytännössä aseellisen hyökkäyksen kohteeksi. Maallisen esivallan ja sen johdon on puolustettava kansaa ja maata, eli Eurooppaa, eurooppalaista kristikuntaa. Ja tähän puolustustaisteluun kristittyjenkin sekä evankelisten että katolisten yhdessä tulee ottaa kaikki voimin osa. Huomaa nyt, kun mennään maallisen regimentin alueelle, niin silloin ei ratkaise se, mitä mieltä olet vanhurskauttamisesta tai evankeliumista. Ja silloin näissä asioissa, sosiaalietiikassa, teologisessa etiikassa, yhteiskunnallisissa kysymyksissä, politiikassa, niin roomalaiskatoliset, evankeliset, ortodoksit ja muut, niin me ollaan silloin yhteistä kristikuntaa ja meillä on yhteinen eurooppalainen tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen asia puolustettavana. Ja Luther saarnasi silloin sitä, että kaikkien kristittyjen ruhtinaiden, evankelisten tai katolisten, niin tulee tehdä kaikkensa tukeakseen maallista esivaltaa, eli keisaria, virallista laillista esivaltaa, taistelussa maahan tunkeutuvia islamilaisia, turkkilaisia massoja vastaan. Tämä oli se asetelma silloin, ja jokainen meistä voi ymmärtää, että suhteellisen relevantti ja tämmöinen niin kuin tähänkin päivään liittyvä kuvio tässä on kyseessä. Eli maallisen regimentin alan asioissa ei ratkaise evankeliumi, vaan luonnollinen laki ja oikeudenmukaisuus. Koska islam uhkaa myös ajallista eurooppalaista yhteiskuntajärjestystä, on maallisen esivallan tehtävänä ja velvollisuutena reagoida asianmukaisesti tähän uhkaan. Eli tämä oli siis se Lutherin linjaus asiaa sisällöllisesti. Eli hän tässä oli johdonmukainen tässä ajattelussaan, että hän teki maallisen hengellisen regimentin eron ja hän ymmärsi, että kristitty on kristittynä sekä hengellisessä regimentissä ja toimii siellä näin. Siellä on evankeliumi ja Jumalan sana ja hän on myöskin sitten kansalaisena maallisen regimentin puolella ja täyttää myöskin leiviskänsä ja velvollisuutensa siellä. Ja siellä on sitten esivallan tehtävänä toimia asianmukaisesti ja toimia sillä tavalla, että sen tehtävä, minkä Jumala on sille antanut, tulee toimitetuksi. Siihen kuuluu myöskin vahva maanpuolustus ja oman kulttuurialueen puolustus, jos sitä joku uhkaa ja niin edelleen. Ja tässä on minusta niin kuin se perusasetelma, joka tänäkin päivänä pitäisi ymmärtää niin kristittyjen kuin sitten yhtä lailla esivallan sen edustajien. Ja lännen tulisi tietysti samalla tavalla reagoida tänään, kun silloin sitten jossakin määrin ainakin ymmärrettiin reagoida. Että kyllä näistä 500 vuoden takaisista linjauksista on kyllä selkeästi edelleenkin hyötyä. Ja tässä me näemme nyt tämän ison asian vielä, kun joku ajattelee, että jatkuva puhe tästä islamista, niin se on sellaista keinotekoista juttua, että kun kommunismin uhka niin kuin hävisi, niin sitten piti äkkiä keksiä joku toinen iso uhka, että voidaan taas hysteerisesti peljätä ja kovasti niin kuin polemisoida jotain vastaan. Tämä on täyttä puutaheinää. Siis islam on kristinuskon haastajana ollut 600-luvulta saakka, ennen kuin oli mitään kommunismia tai yhtään mitään muitakaan. Islam on se peruskuvio, mikä on jatkuvasti ollut kuvioissa mukana. Ja kristikunta on joutunut siihen reagoimaan. Tässä ei ole mitään uutta eikä keinotekoista. Ja me näemme sen siitä, että jos 1500-luvun linjaukset,
näinkin selkeästi osuu meidän tähän päivään, niin me ymmärretään, että jotain silloin ymmärrettiin oikein ja jotain, joku pitkä jatkumo tässä on. Meidän kannattaa ehdottomasti ottaa nämä Lutherin ja Calvinin ja muiden kristittyjen teologien ja ajattelijoiden linjaukset hyvin vakavasti myös tänä päivänä.